Heresin varikko tänään aamulla. Ferrarin pilttuusta löytyy yllättäen tutun näköinen hahmo. Kimi Räikkösen ensimmäinen tutustuminen tulevaan työnantajaan oli tarkoin varjeltu salaisuus. Fysioterapeuttinsa Mark Arnallin kanssa matkassa ollut siviiliasuinen Räikkönen piti matalaa profiilia ja yritti pysytellä mahdollisimman piilossa kameroilta. Syykin on selvä, Räikkösen sopimus McLarenin kanssa kun on voimassa vuodenvaihteeseen asti. Räikkönen teki Ferrarin tiimiin erittäin positiivisen ensivaikutelman. Hän oli mukana aamun palaverissa ja keskusteli muun muassa Felipe Massan kanssa pitkän tovin. I was in the meeting this morning and we had like 15-20 minutes talking and it was already good for the beginning. We just spoke about the car, how was going the test. We spoke about the ideas for the next year's car and he was quite nice, quite open, you know, giving some experience as well to the team, and I think that's the best way to work inside the team. Both drivers together try to put the team in the top, and then in the track for sure the fight is between us, but for sure we're looking for a good fight. Rentoutunut ja hyvän tuulinen Räikkönen kertoi MTV3 Heresin varikolla, että virallisia lausuntoja lehdistölle hän antaa seuraavan kerran vasta ensi vuoden puolella McLaren sopimuksen umpeuduttua. Ferrari pitää perinteisen lehdistöpäivänsä Madonna di Campigliossa tammikuun alussa. Kimin ensimmäinen Ferrari-testi on ohjelmassa niin ikään mahdollisimman pian vuoden vaihteen jälkeen.